Huomenta. Kukaan ei ole kysynyt meikäläiseltä oikeastaan juuri mitään politiikasta, mutta siitä huolimatta ajattelin postata tämmöisen videon näin vaalisunnuntaina. Mä oon tässä itse yrittänyt miettiä ketä äänestän ja taas kerran mulla on vähän sellainen fiilis, että kun se ääni menee kuitenkin enemmän puolueelle tietyllä tavalla kuin henkilölle, niin pitäisi puolueen valita ekana. Ja se on vaikeaa, koska taas kerran joutuu valitsemaan niin kuin vähiten huonon puolueen sen sijaan, että valkkaisi parhaan. Miksi näin? Johtuu siitä, että ensinnäkin mulle tärkeitä asioita on se, että yrittäjyyttä ja innovointia kannustetaan, kansalaisilta poistetaan erilaisia kannustinloukkuja ja tehdään työn tekemisestä kannattavaa. Sitten mulla on tärkeää se, että satsattaisiin tosi paljon koulutukseen, koska se on niin kuin todellinen metatason hyvinvoinnin koneisto. Ja usein esimerkiksi vaalikoneissa mulle tulee kokoomusta aika paljon, mutta he on ollut mukana leikkaamassa koulutuksesta. Sitten mulla on tärkeintä se, että heikommista pidetään huolta ja sekä ei välttämättä toteudu porvaripuolueiden osalta parhaiten. Ja ylipäätänsä niin kun mä oon aika isosti vastaan kaikenlaisia leikkauksia. Mun mielestä se on täysin väärä lähestymiskulma. Se on selkeää, että kun saavutetut edut on olemassa ja niitä leikataan, niin se suututtaa paljon ihmisiä, luo vastakkainasettelua. Ja vaikka sillä voidaan saada tuloksia, niin se ei ole erityisen rakentava tapa tehdä mitään. Sen sijaan, niin jos ajatellaan vaikka nykyistä hallitusta, niin numerojen valossahan tietyt tulokset, niin kuin työllisyys ja muut, on noussut. Joskin tietysti ne, jotka on päättänyt olla hallitusta vastaan, niin sanoo, että se on vain noususuhdanne ja muu. Ja tutkimuksethan vahvistaa sen, että kun ihmisillä on joku uskomus, niin faktat ja tilastot ei sitä tule muuttaa. Mutta niin mikä mua itteeni eniten on ärsyttänyt tässä Sipilän hallituksen touhussa on se, että tehdään leikkauksia, on erilaisia kilpailukykypaketteja. Eli mun mielestä niin keskitytään täysin väärin asioihin. Mun mielestä olennainen osa olisi se, että jos ajatellaan, miten tätä valtiota pitäisi rakentaa, niin täytyisi katsoa niitä tahoja esimerkkeinä, ketkä on onnistunut luomaan esimerkiksi työpaikoille hyvinvointia. Ja tässä asiassa mä katsoisin IT-taloja, koska IT-puolella kilpailutyöntekijöistä on ihan jäätävän kova. Niiden on pakko panostaa tosi paljon henkilöstön viihtyvyyteen, että yrityksiin saadaan työvoimaa. Eli jos esimerkiksi poliitikot kävis läpi, mitä Vincit, Reaktor ja Futurice esimerkiksi tekee työntekijöidensä hyvinvoinnin eteen ja mitkä sen seuraukset on tuottavuuteen, niin vaikka kaikki ei toimi IT-alalla ja esimerkiksi jonkun tehdasduunarilaisen niin kun työolosuhteet on erilaiset kuin IT-talossa eikä ihan kaikki voi tehdä, niin aivan varmasti olisi tosi paljon asioita, mitä voitaisiin oppia näiltä niin kuin Suomen johtavilta firmoilta, jotka tosiaan tappelee joka päivä siitä, että ne voi olla houkuttelevia parhaille työntekijöille. Ja näihin pitäisi keskittyä, eli parannetaan ihmisten hyvinvointia, parannetaan niin kuin työpaikkojen hyvinvointia ja sitä kautta se tuottavuus paranee, eikä niin, että lähdetään miettimään, että vaikka valtio velkaantuisi ja muuta kaikkea siihen pitää reagoida, niin ruvetaan leikkailemaan ja tekemään sellaisia kikypaketteja, mitkä sitten hermostuttaa niin kuin satoja tuhansia ihmisiä ja sitten polarisoi mielipiteitä ja aiheuttaa sitä kautta tosi kauaskantoisia ongelmia ja aiheuttaa myös sitä, että kun ihmisethän äänestää paljon kuitenkin sillä perusteella, että mikä niille henkilökohtaisesti juuri omassa elämässä niin kuin vaikuttaa sillä hetkellä eikä välttämättä maan edun mukaisesti, mikä taas minun mielestä olisi se ehkä parempi tapa miettiä, että ketkä tämän maan etua ajaa eikä vaikkapa Tuupovaaran tai Tampereen tai juuri minun etu startup-yrittäjänä, jolle joku tunnin juna olisi ihan hyvä hanke, mutta ei se mun mielestä Suomen tärkeimpiä hankkeita. Niin se on mun mielestä ärsyttävää, että mä toivoisin, että olisi joku sellainen puolue, se on ärsyttävää, että ei ole sellaista puoluetta, joka selkeästi niin kuin pitäisi huolta noista edellä mainituista asioista sekä vielä vihreistä arvoista. Ja sitten kun mä katson näitä ehdokkaita, niin mä olin kanssa niiden osalta vähän hukassa, että kun ei oikein kukaan ei tuntunut, että on täysin samoilla linjoilla. Mutta miten mä sitten päädyin lopulta äänestää on se, että mä kävin läpi vähän niin kuin muistaakseni eniten Ylen vaalikonetta ja ne katsoin niitä ehdokkaita, ketä sieltä tuli ja niiden perusteluja. Ja sitten yhden ehdokkaan kohdalla mä huomasin sen, että niistä vaalikoneen vastauksista ensinnäkin kävi hyvin selväksi, että on erittäin selkeä kyky viestiä siitä, että
mitä mieltä on jostakin asiasta ja miksi. On tehty kotiläksyjä, että on katsottu tilastoja ja sen perusteella johdettu mielipide. Ja joissakin vastauksissa kävi myös ilmi, että jos ei ole riittävästi tietoa asiasta, niin ei oteta erityisen vahvasti kantaa, vaan sanotaan, että tästä asiasta tarvittaisiin lisää tietoa. Sitä kyseinen henkilö on myös aika niin kuin äänekäs ja tuo ilmi läpinäkyvästi monia eri asioita sosiaalisessa mediassa ja blogin kautta. Ja läpinäkyvyys on mulle äärimmäisen tärkeä arvo, koska se auttaa näkemään asioiden sisälle, poistaa korruptio ja poistaa erilaisia vääristymiä. Ja sitä taas toisaalta, mitä mä katsoin tästä ehdokkaasta, mikä mä en välttämättä miellyttänyt, niin välillä hänen niin kuin tyyliviesti menee överiksi, eli luodaan vastakkainasettelua, ja en tykkää erityisen paljon siitä, että esimerkiksi nimellä tartutaan naapuripuolueiden poliitikkoihin vähän turhankin jyrkästi. Mutta taas toisaalta, miksi mä ehkä tunnistan sen piirteeni herkkään, on se, että mä oon itse vähän syyllinen monesti samoihin asioihin, joten en ole siinä mielessä Pekkaa pahempi. Ja kuka tämä äänekäs on? Äänekäs kuin ehdokas. Se on Jokka Treskbeck. Olen päättänyt, että äänestän Jokkaa näissä vaaleissa. Ja samalla nyt sitten yhden äänen tuomalla mandaatilla, tai mikä nyt oikea sana onkaan, niin toivoisin Jokalta sitä, että jatkossakin Jokka, niin teet paljon taustatyötä ennen kuin muodostat mielipiteen. Sitten raportoit niistä asioista läpinäkyvästi ja kiihkottomasti julkisuudessa, että me muutkin nähdään, miten se päätöksenteko toimii. Ja sitä kautta luo sitä läpinäkyvyyttä politiikkaan. Sitten taas toisaalta, niin kuin mitä mä oon miettinyt, millä perusteella jengi tuolla somessa joka paikassa kertoo, että ne äänestää, niin mua tosi paljon hämää se, että kuinka helppoa on saada satoja tuhansia kansalaisia puolelleen yksinkertaisilla viesteillä, jotka ovat täysin vihalähtöisiä. Jos katsotaan, mitä tapahtui Jenkeissä, niin siellä oli karkeasti sivistynyt ehdokas ja koulukiusaaja vastakkain, eli Hillary Clinton ja Trump. Trumpin viesti oli selkeä. 2 asiaa. Rakennan muurin ja Make America Great Again. Erittäin helposti ymmärrettäviä. Kaikki perustuu suojeluun ja lähtökohtaisesti vihaan ja johonkin sellaisen, että torjutaan jotakin, eikä niinkään, että rakennetaan mitään. Hillary Clintonista taas ehkä vähän sivistyneempi ehdokas puhuu kaiken maailman artikloista ja muista, ja jengi ei ymmärtänyt ja hävisi. Suomessa nyt on vähän sama homma menossa, että perussuomalaisilla on niinku yhden kulman politiikka, että maahanmuuttajat ja rajat kiinni on ainoa viesti oikeastaan, mitä sieltä nousee esille. Ja tästä maasta nousee niinku helposti se juttu ylös, että kyllä täällä on paljon jengiä, jotka on näreissään siitä, että turvallisuus on laskenut, ja se on sinänsä ihan ok asia, mutta että jos valitaan eduskuntaan poliitikkoja pelkästään sen perusteella, mikä niiden kanta on yhteen ainoaan asiaan, ja se yksi ja ainoa asia on tällainen niin kuin ei rakentava, vaan tällainen torppaava ja vielä oikeasti vihapohjainen, ja tämän puolueen kampanjat on niin kuin kaikki tämän vihan ympärille rakennettu, ja tehdään fiktiivisiä videoita, jossa on joku fiktiivinen vihollinen, niin se on viestintää, joka menee helposti ja ymmärrettävästi perille. Mutta miettikää oikeasti, millaiset ihmiset on sellaisessa puolueessa, jotka niin kuin noilla keinoilla ja noilla kärkiviesteillä haluaa mennä vaikuttaa. Tämä on vähän sama, että halutaanko me niin kuin laittaa tämän maan johtoon koulukiusaajia vai oikeasti sellaisia, jotka on käynyt vähän kouluja ja joilla on sivistystä. Oispa ne sitten vasemmistolaisia ja täysin niin kuin vastaan tai erilaisia näkemyksiä kuin mulla, mutta ainakin on sivistystä ja kykyä perustella. Ja siellä on mietitty kannanottoja tärkeisiin asioihin, niin kuin vihreät arvot, koulutus, verotus ja muu. Ja nämä on kaikki niin kuin niiden puolueiden kärkiviestejä kampanjoissa. Mä toivon, että miettikää vähän sitä, että tuolla niin kuin eduskunnassa päätetään hirveästä määrästä tärkeitä asioita. Sinne tarvitaan laaja-alaista osaamista ja sivistystä. Ei sellaisia ihmisiä, joiden niin kuin moottorin tärkein polttoaine on viha. Mä en sulata tollaista politikointia ollenkaan. Mutta tässä oikeastaan meikäläisen ajatukset. Käykää äänestämässä, käyttäkää äänioikeutta.
Jokka, meikäläinen luottaa suhun. Ja tosiaan tee jatkossakin kotiläksyt, raportoi läpinäkyvästi. Myönnä myös, kun olit väärässä, jos sellainen fiilis tulee. Mulle ei ole ollenkaan iso ja tärkeä asia se, että joku vaihtaa mielipidettään vaikka kesken vaalikauden, jos on tullut sellaiseen ajatukseen opittua jostain asiasta enemmän. Ja yksi tämmöinen asia, mistä mä toivon, että vähän tsekkaat lisää tietoa, kun tuossa kattelin näin junassa vielä vaalikoneita ja muita, niin siellä oli vastaus, että onko kolmatta sukupuolta, niin ei, että miehet ja naiset on niin kuin biologisesti syntyessään joko miehiä ja naisia. Ei ole ollenkaan niin yksiselitteinen asia. Maailmassa syntyy paljon ihmisiä, joiden sukupuolta ei voi biologisesti oikein määritellä. Ja niillä ihmisillä on todella vaikeaa oma identiteettinsä kanssa. Ja ne saattaa olla masentuneita koko elämänsä sen takia, että ne on täysin hukassa sen takia, että ne on niinku se promille ihmisistä, joita täällä on. Mutta sellaisiakin ihmisiä on, niillä täytyisi olla oikeudet. Ja tosiaan lääketieteellisesti katsottuna ei ole lainkaan yksiselitteistä, että on vain 2 sukupuolta. Tää oli tämmönen päällimmäinen juttu, mutta tässä ehkä tuli tärkeimmät näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moro!